Tapio Heikkilä, 6-0 voitto Interistä. Milloin olet viimeksi voittanut näin monella maalla? Hyvä kysymys. Ei tuu mieleen, että ei ole niin kuin joka päivästä niin kuin herkkuu tällainen. Minkälainen peli oli mielestäsi? Aika nopeasti päästiin johtoon ja itsekin pääsit tekemään maali. Joo, siis aloitettiin niin kuin tosi hyvin. Taktiikka toimi heti alusta asti sinne, sanotaan, puoleen tuntiin asti niin kuin loistavasti, että niin kuin oltiin hyvin pelissä sisällä ja kaikki toimi hyvin, saatiin maaleja, saatiin vähän itseluottamusta ja sitten tietysti ensimmäisen jakson niin kuin loppuvaihe oli vähän valuttiin turha alas ja Intersiin sai jonkunnäköistä painetta, että se vähän jatkui sitten toisella jaksolla, sitten taas toisen jakson niin kuin loppu oli taas vähän parempaa, että tietysti niin kuin täytyy olla tosi tyytyväinen tämmöiseen tulokseen, mutta tietysti aina niin kuin parantamisen varaa jää. Itse pääsit tekemään ensimmäisen maalin HIK-paidassa Veikkausliigassa. Kuvaile vähän sitä tilannetta. No ei siinä. Meillä oli erikoistilanne, oliko se kulmapotku ja sitten se pallo siinä eli jonkun aikaa. Sitten mä näin, että Masse pääsee niin kuin jatkaa sen siitä jostain pilkun tuntumasta. Ja sitten mä vaan hakeuduin siihen ja jotenkin sain nikattua sen sitten sisään. Hyvä tuommoinen räkämaali oikeastaan. Seuraava peli, paikalliskamppailu Honkaa vastaan. Minkälaista ottelua odotat? Joo, tietysti nämä paikallispelit on hienoja pelejä. Odotan kyllä innolla, että varmasti saadaan hyvä boosti tämän pelin ansiosta niin sinne. Toivottavasti voidaan siirtää sinne itse peliin. Kova matsi tulee, että Honkalla on hyvä vire ollut tässä päällä viime aikoina. Ja ei odota innolla, että
viimeksi me voitettiin ja nyt todennäköisesti Hongalla kova nälkä niin kuin näyttää ja kiusata meitä, mutta kyllä me lähdetään sitäkin voittaa, että niin kuin todella innolla odotan.